Olen Antti Apunen, tuotteista ja omistamani yritysediste paketoi palveluita myyntikuntoon. Olen ongelmanratkaisun ammattilainen, niin voi sanoa. Ongelmalla tarkoitan jotain sellaista asiaa, joka estää asiakasta saavuttamasta omaa tavoitettaan. Ja se on mun mielestä sellainen oikeastaan niitä harvoja todella mielenkiintoisia asioita liiketoiminnassa. Se ei ole mielenkiintoista, että miten minä olen ajatellut tuottaa palveluita, vaan oikeastaan mielenkiintoista on se, että mikä on asiakkaan ongelma ja minkä ongelman ratkaistessaan hänen liiketoimintansa kasvaa tai paranee tai kehittyy. No, ensimmäinen askel on tietysti, että kysytään asiakkaalta, että mikä häntä eniten estää saavuttamasta sitä omaa tavoitetta, eli etsitään ne polttavat ongelmat. Ja sitten kun se polttava ongelma on löytynyt, pari kolme kappaletta niitä ei saa olla liian montaa, mutta sellainen sopiva, järkevä määrä, mikä pystytään yhdellä palvelulla ratkaisemaan, otetaan ne ja sitten ruvetaan miettimään, että missä olosuhteissa, mikä olisi sellainen ratkaisu niihin ongelmiin, joka tuottaisi sitä toivottua hyötyä. Ratkaisuja voi tietysti olla monenlaisia, mutta me halutaan niitä ratkaisuja, joista syötyy rahallista, toiminnallista tai laadullista hyötyä. Ongelmanratkaisun periaatteet on aina pysynyt enemmän tai vähemmän samanlaisina, että meillä on olemassa erilaisia ratkaisumalleja ja tietoa, joka vaan käytännössä pitää löytää ja jota pitää osaa soveltaa siihen kyseiseen ongelmaan, ja tämä on mun mielestä se olennainen juttu. Toki viime vuosina niin tiedon löytäminen on olennaisesti helpottunut, ja näin ollen sitä tietoa, jota voidaan soveltaa, niin on paljon enemmän tarjolla, niin se luonnollisesti vaatii sitä, että pystyy sitä käytettävissä olevasta tiedosta löytämään sen olennaisen ja ehkä käymään vähän läpi semmoisia isompia tietomassoja. Toisaalta tarkoittaa sitä, että kun mahdollisuuksia ja tietoa on enemmän, niin silloin todennäköisesti niitä vastauksia pystyy hakemaan vähän laajemmalla skaalalla ja kaikkien vastausten ei tarvitse olla täsmälleen samanlaisia. Eli tiedon hakemisen taidot on ihan keskeisessä asemassa. Digitaidoista tärkeintä on varmasti se, että osaa käyttää ylipäätään verkossa olevia resursseja, mutta ehkä semmoisella yleisellä tasolla voisi sanoa, että sanotaan vaikkapa tämmöiset tilastolliset analyysit on hyvä esimerkki sellaisesta asiasta, joka on perinteisesti ollut ehkä aika vaikea asia, mutta nykyään verkossa olevien työvälineiden resurssien avulla ehkä tämmöinen tavallinenkin tallaaja pystyy sellaisia tekemään helpommin. Ja jos tietää mitä etsiä, niin silloin myöskin löytää helposti sellaisia työkaluja. Eli tämä ymmärrys siitä, että minkä tyyppisillä välineillä sitä ongelmaa voi ratkaista, niin se on ehkä vähän keskeisemmässä roolissa kuin aikaisemmin. Itse pystyy ratkaisemaan, verkosta löytyy niitä välineitä ja se tuo ehkä semmoisia lisämahdollisuuksia siihen ongelmanratkaisuun. Suomalaiset on perinteisesti hyviä tämmöisessä perinteisessä tuotekehityksessä, semmoisessa insinöörivetoisessa ajattelussa. Mutta se hyöty, mikä voisi olla siitä, että me osattaisiin laajemmin soveltaa olemassa olevaa tietoa, niin vaikuttaisi ehkä siihen niin, että kun me ollaan pieni kansa ja pieni porukka täällä vähän syrjässä, niin se avaisi meille enemmän mahdollisuuksia käyttää jo olemassa olevaa tietoa hyväksi, niin ettei tarvitse ihan kaikkea itse keksiä alusta alkaen. Tulevaisuudessa ongelmanratkaisu ainakin tulee nopeutumaan sillä tavalla, että tämmöiset niin kuin keinoälytyyppiset ratkaisut varmasti auttaa semmoisten uusien näkökulmien löytämisessä. Ja tämä on esimerkiksi jo terveydenhuollossa nähty, että kun lääkäri tekee diagnoosia, niin siitä on merkittävästi apua, jos tämmöinen keinoäly pystyy ehdottamaan semmoisia harvinaisempia tauteja, mistä esimerkiksi voisi olla kysymys. Lääkärillä ei ole mitään mahdollisuutta tuntea kaikkia tautia ja niiden kuvia. Mutta yhdessä sen järjestelmän, sen keinoälyn kanssa pystytään niin kuin kohdentamaan se diagnoosi huomattavasti entistä paremmin. Ongelmanratkaisussa tärkeintä on se, että niitä kysymyksiä ei ole liian montaa ja me ei eksytä siitä peruskysymyksestä, siitä yhdestä tärkeimmästä, polttavimmasta ongelmasta, jota me ollaan ratkaisemassa. Et jos me saadaan siihen ratkaisu, niin se on yleensä jo paljon enemmän kuin puoli voittoa. Ei lähdetä harhailemaan kaikkien jänisten perässä, joita siellä silmäkulmassa vilkkuu, vaan keskitytään siihen yhteen keskeiseen asiaan. Ja sitten kun se ongelma on ratkaistu, niin me ollaan yksi askel paljon pidemmällä.